está. Agora estou a ir para o menos. Thank you.
ilmasta ja sitten alkaa raksuttaa. Joo, pitää muistaa. Niin, tää on aina tää ongelma täällä. Joo. Täällä ei saa perua. Joo. Joo, pinki. Aika hieno vaari. On. Se on teipattu. Oi. Täällä ei tarvitse parkkikia. Ei. Onks tässä... Tämähän kävikin sopii. Joo.